Hyvää päivää Indrosin kuulijat. Meillä on täällä haastattelussa VMP:n toimitusjohtaja Juha Pesola. Juha julkaisti tänään Q1-raportin. Liikevaihto kasvoi voimakkaasti ja tulos siinä mukana. Miten itse kuvailisit Q1 ja sen pääkohtia ja miten tyytyväisiä olitte tähän kehitykseen? Joo, niin kuin me otsikoitiin, niin kasvu ja konsernin aktiivinen kehittäminen jatkuu. Tämä oli hyvin meidän odotuksien mukainen. Niin kuin sanoit itsekin, niin liikevaihto meillä kasvoi voimakkaasti vuoden takaisesta noin 36%. Tuli valtaosin yritysjärjestelyiden myötä, joka on ihan meidän kasvustrategian yksi keskeisistä työkaluista ollut. Ja tekeminen oli hyvällä tasolla ja ollaan varovaisen tyytyväisiä ensimmäiseen kvartteriin. Että ainahan sitä voi paremminkin voi mennä. Joo. Niin kuin sanoitkin, te olette tehneet lukuisia yritysostoja. Mitä sijoittajia pitäisi ajatella tulevaisuuden suhteen? Onko näitä vielä, harkoitteko mahdollisia kohteita vai millaisia suunnitelmia teillä on? Joo, ihan oikeassa olet. Me ollaan vuoden aikana 5 yritystä ostettu ja oltu aktiivisia. Me itse uskotaan, että konsolidaatiokehitys markkinalla tulee varmasti jatkumaan myös tulevina vuosina, että malttia, että kyllä me tiedetään, että kun 5 yritystä ostaa, niin jossain tulee se luontainen kohta, että täytyy pikkasen hengättää ja katsoa ne rivit sitten niin sanotusti ojennukseen. Että. Joo, tehän tässä ihan vastikään julkaista tämmöisen säästöohjelman, joo. Niin haluatko avata, mitä tällä haetaan ja mitkä ne konkreettiset keinot, miten näitä säästöjä haetaan? Joo, kyllä me niin kuin julkaistiin tuossa toukokuun alussa, niin tämmöinen koko konsernia koskeva kustannussäästö ja tehostamisohjelma on tosissaan polkastu käyntiin ja arvioidaan, että noin 2,5-3 miljoonan euron vuosittaisia säästöjä meidän kulupuolelle me voidaan tehdä. Ja me ollaan aika henkilöstövaltainen toiminnalta, että sieltä henkilöstöä sopeutetaan soveltuvin osin, että sieltä se henkilöstöstä se aika paljon varmaan, tai iso osa niistä säästöistä on niin kuin ulos mitattavissa. Joo. Ja millaisella aikataululla te odotatte, että näitä vaikutuksia aikaa näkee ja miten se sitten porrastuu, jos mietitään niin kuin sitä ensi vuotta? Joo, meillä on sillain, että meillä on siis YT-prosessi käynnissä ja tämän hetken arvio on, että tuossa noin juhannukseen mennessä meillä itse prosessi on maalissa ja siitä sitten saadaan toimenpiteet käyntiin. Ja se vähän sitten riippuu aina tietysti siitä, että minkälaisia työsuhteita ihmisillä on, mutta siellä sanotaan, että Q4 aikana sitten jo ihan merkittävä osa niistä säästöistä on jo sitten tavallaan juoksevasti siitä sitten eteenpäin realisoitavissa. Kyllä. Paljon puhuttu epäorganisesta kasvusta. Miten sitten toi niin kuin orgaaninen markkinakehitys, miten te sen olette nähnyt ja millaista kehitystä odotatte lähikvartaalina siellä? Joo, siellä tuossa HPL on ehkä se, joka tarkiten tai kaikkein tarkimmista sitä dataa ulos antaa. Että on kasvanut alkuvuonna, suhdannetilanne on aika vahva, näkymät on ehkä pikkasen maltillistuneet tässä ja sanotaan, että me ollaan perinteisesti oltu, joka isoiten meihin vaikuttaa, on tietysti henkilöstövuokraus, että siellä se suhde tuohon niin kuin BKT:hen, niin jos BKT kasvaa X%, niin noin 4 kertaa ehkä BKT:n kasvun verran sitten henkilöstövuokraus on kasvanut, mutta suhdannetilanne on edelleen vahva ja odotukset on maltilliset. Selvä. Jäädään katselemaan, miten loppuvuonna käy. Joo. Kiitos. Kiitoksia.